Huomenta vaan. Täällä on Savotalla ajo alkanut nytte. Minulla on tuossa vielä pienkulmaa. Pienkulmaa itselläni hakastavaa. Tuttu ja turvallinen kuljettaja on siellä hommissa. Ei tule kolhuja jääviä pystypuihin. No ei oo ketjuja eikä teloja. Että tuo maaperä menis rikki. Tänä aamuna itse asiassa vähemmän näitä hyönteisiäkin, niin tässä jopa vittiin vähän kuvaatakin. No, sieltä niitä puita rupeaa kyytiin tulemaan jo. Ei tässä edes huomaakaan, että viikon päästä huomaakaan, että tästä on ajettu. Ei nimittäin tuu minkäänlaisia painaumia tänne. Eikä maaperää raastettu rikki. Hyvä. Lähetäs pikkusen kahtoo tätä mitenkä täällä ajo sujuu. Itse on tässä lopettelemassa tälle päivälle. Kuuma on. Katsotaan arvioidaan vähän tätä korjuun jälkeen kokonaisvaltaisesti. Kuten näkyy, niin ei tässä juuri minkäänlaisia urapainaamia tule. Se on se kevyt traktorikalusto ilman ketjuja ja teloja. Ei tämmönen vähän kosteman puoleinenkaan maapohja rupee menee mäskiintymään. Ja havutushan tässä onnistui ihan hyvin. Havutus onnistui ihan hyvin. Mitä puita vaan löytyy. Vielä kysyä tuossa kuljettajalta mielipide siihen, että mitenkä täällä
näkee puita ajaa, kun tuota aliskasvospöheikköä kuitenkin jonkun verran on, että suora siteeraus sitten videolle, että mitenkä se ajo onnistuu. Ihan hyvin menee, mutta menkät. Kyllä se näkyvyys täällä pöheikössä vähän meinaa kärsiä. Ei ole semmonen ihan, että ihan semmonen paras olosuhteet ajamiseen. Sellaista.
Mutta muuten tulee kyllä varsi siisti korjuun jälkeen. Ei voi moittia mitään. Ei voi moittia vaikka itse kehunkin.